Laituri, laiturit. Laituri, laiturit. Kesämökki, kesämökit. Kesämökki, kesämökit. Nurmikko, nurmikot. Nurmikko, nurmikot. Ruoho, ruohot. Ruoho, ruohot. Kukka, kukat. Kukka, kukat. Tähti, tähdet. Tähti, tähdet. Kuu, kuut. Kuu, kuut. Missä kukka kasvaa? Kukka kasvaa metsässä. Missä puut kasvavat? Missä puut kasvavat? Puut kasvavat metsässä. Missä ruoho kasvaa? Missä ruoho kasvaa? Ruoho kasvaa nurmikolla. Ruoho kasvaa nurmikolla.